Moro, mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehokas Uudeltamaalta. Ja mä luin tuossa lounalla just niin käsittämättömän jutun taas suomalaisesta virkamiestyranniasta, että piti tulla ihan tähän rantaan vähän kattelemaan merta ja vetämään happea, että syke laskee. Nimittäin Valvira, eli sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontaviranomainen, on nyt keksinyt, että hepä käy suomalaisten pienpanimoyritysten sosiaalisia medioita läpi ja etsii sieltä arvosteluita ja sitten lähettää uhkakirjeitä näille pienpanimoille, että ne arvostelut täytyy poistaa sieltä. Ja mä jotenkin niin mietin, että missä muussa maassa meidän lainsäädäntö ja viranomaiskoneisto keskittyy näin paljon siihen, että saataisiin heitettyä hiekkaa suomalaisten yrittäjien, tai siis kotimaisten yrittäjien ja kotimaisten työntekijöiden ja kotimaisten yritysten rattaisi. Että jos siis meidän pienpanimot kerää joka vuosi hirviän määrän palkintoja ulkomailta heidän aivan loistavista tuotteista. Ja nyt kun asiakkaat tykkää, kuluttajat tykkää näistä tuotteista ja käy niitä ihan omaehtoisesti netissä kehumassa, niin meidän viranomainen sanoi, että näinpä ei saa tehdä. Arvatteko, koskeeko tämä lainsäädäntö millään tavalla tai tämä valvonta millään tavalla ulkomaalaisia yrityksiä? Ei tietenkään, koska ei suomalaisella viranomaisella ole mitään valtaa ulkomailla. Eli nyt suomalaiset panimot ei saa promota omia tuotteitaan kunnolla, ei saa edes julkaista omilla nettisivuillaan näistä tuotteista julkaistuja arvosteluita, ja ulkomaiset panimot vaan porskuttaa menemään ja myy omia bulkkihöpölöpöjään tuolla mennen tulleen ja palatessa. Mä niinkö, ai, jumalauta. Siis, ok, tämä hallitus on mun mielestä tehnyt tosi hyvää työtä alkoholilainsäädännön vapauttamisessa, mutta niin kuin tämäkin esimerkki osoittaa, niin eihän me olla päästy vielä edes alkuun. Tämmöiset höpölöpörajoitukset täytyy poistaa aivan saman tien. Ravintoloiden alvia täytyy laskea. Ihmisille täytyy antaa kannustin kuluttaa suomalaisia ravintolapalveluita. Viinit täytyy saada ruokakauppoihin ihan välittömästi. Alkon monopoli täytyy purkaa. Meillä on paljon työtä vielä tehtävänä. Ja nyt seuraavissa vaaleissa nämä voit tähän asiaan vaikuttaa äänestämällä viisaasti. Tämmöisen Sammanlahden esimerkiksi voisi sinne heittää mestolle päättää näistä asioista. Ei mitään, pidetään suomalaisen yrittäjyyden ja työn lippua korkealla. Ei muuta kuin palataan asiaan. Se on moro. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.